Me leikittiin inkkariin ja länkkäriin ja mä olin aina inkkariin ja olimme välillä kyllä länkkärikin. Ihan niitä normaaleja juttuja. Silloin vielä, kun mä asuin Ogetissa, niin silloin siellä oli vielä kaikki oli helvetisti metsiä ja puistoja ja tällaisia, mitkä on valitettavasti nykyään siihen tullut, se on bykattu ihan täyteen taloja, mutta se oli hemmetin hauska alue, että siellä on sellainen spurgukallio, missä on kaikki spuimot siellä niin lasinsepaleiden keskellä. Ja se oli ihan helvetin jännää, kun näin snari mennä sinne metsään ja katsoa, että ärähtääkö ne vai ei. Glamoreisempi tarina on se, että yksi meidän perhetuttu Jallu oli hemmetin hyvä niin kuin imitoimaan Elvistä. Ja me aina pidettiin niin kimppaa jotain perhebileitä ja sitten Jallu soitti sit keppiin ja lauloi jotain varmaan jotain Heartbreak Hotelia tai jotain tällaista. Ja mä olin ollut potkuhousussa ja sit mä olin kävellyt tuonne kirjahyllylle, missä oli bongarummut, ottanut ne bongarummut sit takana läpyttää. Ja sit mut siellä faijakella sit on pakko laittaa niinku musiikkiskoleen. Eli periaatteessa mun voin laskea mun eka keikka oli silloin, kun mä olin 3. Niinku mut ihan niinku rytmisektiona. Niinku mitä mun faija sanoi oli se, että älä koskaan aja taksi. Se oli ajanut 20 vuotta taksia ja sanoi, että se on niin heavy, että siellä jää niin jumiin helvetin helposti. Kun ajaa ajokortin, sit siinä koko ajan tavallaan fyrkkaa tulee niinku ineen, se on vaikea, niinku, se on vaikea duuni. Ja se on hankala ja siinä ryssii helvetin helposti ihan omat niinku aikataulut ja oma henkilökohtaisen elämän. Se oli aina mitä mun faija toivo. Mut se toivon, mä olisin skolen loppuun, mutta ymmärsin kuitenkin siitä, että mä en jatka. Kyllä mun peruskoulu kävi läpi, mutta miksi mä olisin käynyt lukion läpi, kun siitä ei ole mulle mitään hyötyä. Se ei hyödyttänyt mun musiikillisia opintoja laisinkaan, plus että mä en päässyt Sibelius-lukioon, mikä mua harmitti. Ja niin siinä vuotena niin siellä ei ollut, ei ollut muita basisteja tulossa sisään, mä soitin bassoa silloin nuorempana. Niin, mutta ja mulla oli 8.3 muistaakseni keskiarvo, mikä oli ihan ok. Mutta jostain syystä ne halusivat ilmeisesti nostaa sitä profiilia. Jossain vaiheessa ne alkoi ottaa tyyppejä vaan jolla niin about 9 keskiarvoa. Kun taas aikaisemmin se liittyy, ketä ne valkkasi sinne, niin se liittyy siihen, että kuinka hyvin on musiikillisesti. Mulla on moni tuttu, jotka on päässyt niin 7 sisään. Mutta se jäi mun harmittaa, siksi mä lopetin koulut ja perustin bändin. Periaatteessa Sibelius-lukio kiittäminen siitä, että himo on olemassa tavallaan. No mun faija on helvetin hyvä piirtää. Mutta niinku, nyt joskus silloin 50-luvulla, niin ei silloin hirveästi annettu mahikseen niinku, nuorille sarjakuvapiirtäjille. Niin, se meni joskus muistaakseni jonkin piirroskabaan ja sitten se oli siellä skabassa ja sitten piirros jonkun jutun. Ja sitten siellä oli tämmönen joku taiteilija, joka niinku, tutki kaikkien näiden niinku, junnojen piirrokset. Mitä. Ja se oli sanonut, että tämä taiteilijatyyppi oli sanonut faijalle, että joo, susta ei tule koskaan yhtään mitään. Ja siksi faija lopetti piirtämiseen. Se mua harmittaa helvetin, koska piirtää vieläkin mulle joka marraskuunnassa piirtää mulle niin synttärikortin ja sitten piirtää pikkubroille kanssa. Siinä tulee sellainen traditio, se piirtää helvetin ihan noin karikatyyrejä. Ja make piirtää hyvin noita jenkkiautoja ja tollaisia juttuja. Ja mutsi laulaa silloin, kun se on ottanut lasin viiniä. Mutta meillä on, niin kuin, mulla on yksi serkku, joka on muusikko. Mutta niin suvussa ei ole hirveästi ollut. Sulla itsellesi on myös hirveästi näitä graafisia taitoja, kun katselee esimerkiksi levyn kanssa ja sun muita tykkää tehdä niitä. No mä vaan olen se idiotti, joka heittää ilmaa idiksi ja sitten kun muut toteuttaa. Silloin kun se menee noihin niin graafisiin hommiin. Kyllä mä noita on kelannut paljon, mutta kyllä se on se Uotila-Janne, joka ne on tehnyt. Siis fyysisesti ja saanut sellaiseen niin kuin, tohon olomuotoon. Et jos mä olisin tuon saman kannen tehnyt, niin ei sitten olisi tullut hevon helvettiin. Se on niin valkoinen paperi, mihin on laitettu ripuli. Aamuripulit siihen silleen kivasti loiskahtanut. Niin, ja kyllä se on helvetin kissi tyyppejä kanssa, jotka niinku on meissä. Ja jaksaa katsoa mun rumaa naamaa. Alive. A river of tears has run dry. I never
lie by love. It's like she does.